Mitä siellä tapahtuu? Tyyppiäkin nyt ei oo, mä vedän. Me ollaan niinku... Me ollaan Frankfurtista ja me lähettiin Frankfurtista. Niin. Nyt mulla Turkin pistoleita. Tulee ku transit. Hei. Tollaset jutut on kiellettyä. Jumala kieltää. Mitä se oli transitti? Mitä tyyppi teki? Se oli vaan transitti ja tyyppi alkaa vetomaan transihmisiä. Mulla palaa pari varrotuspaloa täällä. Tiedetään myös nimellä kaikki. Ihanko totta, Toivo? Otatko hetken tää sun Scaniassa nopeammin? Joo, Mersu. SLS Mersu. Joo, mennään. Ei mitään. Mitä siellä tapahtuu? Mä vaan käännän kameran ja se oli noin päin. Vedä mä tuuppaan sun. Jätä niinku poliisi. Mennään vaan ku... Joo, olis mä tässä pelissä jalankävijöitä, ei jumala Toivo. Mitä tapahtuu? Tyyppi. Vuoden rekkapusket. Ja. No niin, kyllä ei tää estä nyt. sitä raunaa läpi. Tää Scania sentään liikkuu ylämäessä toisin kuin ne yhden. Ei jumalauta! Ja tääkin liikkuu. Tietää jotenkin stoppaa sillä joudosta. Tää rekka. Joo. Miks sä oot pysähtyneenä? No mä olin jumissa äsken. No niin, liikus nyt. Valkea. Voi hemmetin dasia. Koda jäi väliin. Joo, jes Koda mä sinne väliin. Mikä mun osuu vielä? Ei jumalauda. No niin, nyt se. Nyt, kato. Tää sujuu tosi hyvin, Janne. Ei jumalauta, Toivo. Voi jumalauta. Sunkin kanssa. Oi jestas, mä vähän kolaroin. Joo, näin mä. Kuorma-auto sen ajalla. Joo. Mä klippasin tuon äskösen. Okay. Kumpikin se poistaa oli siitä yhdestä klipistä se, missä mä sanon mikä on Hitlerin sähkökitara, koska... Joo, mä huomasin. Joo, mä huomasin. No niin, tulihan nyt sieltä. Ei jumala. Jätä niinku poliisi. Mennään vaan ku... Vähän ruuhkaa aiheutetaan, mutta ei se haittaa. Eipä se mitään haittaa. Täällä on 2 meiniäkkiä rekkojen kanssa, tai tuplaperävän rekkojen kanssa. Jumalauta Toivo! Ai, ja sitten Coloradolista hermano.
Ei! Tää on vähän hitästä. Mitä tuolla on mun rek... Tää ei mene vaihteeseen tää hemmetin. Noniin nyt. Oho. Sitä yletä tehdä. Voidaankohan me ohittaa noin valot? Ei tullut punaisia valoja. Väärä suunta. Jumalauta. Mä kuulen joku 50 kertaa tuossa sakkoissa. Olispa tässä pelissä jalankävijöitä, ei jumalauta pojilla. Jumala, No mä venaan tässä, noniin. Oi juu. Parking brake equanimate. miks tää perävaunu valvoo? Koitetaan ajaa hetki. Joo. Joku Doffe kiilaa mua. Joo mä näin to. Hemmetin Duffit tulee takapäin, eiku sivulta päin. Eikä takapäin. Vielä. Olikohan nyt? Mikä toi on? Yskittävä. Mitä sä teet? Ja hei, tyyppi sanoi, että ajetaan nyt hetki. Se mä ajan. Joo. Tyyppinen, eiku mikään. Ei jumalauta. No ei tää käynnisty tää laite enää, voi Kyllä käynnisty. Vata. Mä kerran vahingossa seivasin mun peruskäyttäjälle, mä olin menettänyt 40 tonnia. Joo. Mikä tää talo tässä on aika ruma? Mikä toi laite tossa on? Mitä? Mitä siellä tapahtuu? Ei tää on todellista. Ois lipata. Mitä mun rekalle tapahtuu? Ois Pikkunen detouri tästä näin. Ja näin. Kas näin. tossa oli hinausauto tommonen keltainen jo valmiina. Se joutuu hinaamaan itteensä kohta. Ei joo. Menee. Ei jumalauta. Lattonia eikä Daffe. Missä kohtaa mä sanoin, että mulla on Daffi? Äsken. En muuten sanonut. Sanoita. Miks sulla on toi hitsin Naruto-logo tossa takana? The vehicle malfunction. Please consider... Aikua... Joku jotain... Varoitus. Kuorma-auto on ajaa. Koitetaan ajaa hetki. Joo. Joku Daffe kiilaa mua. Joo mä näin to. Hemmetin Duffit tulee takapäin, eiku sivulta päin. Eikä takapäin. Ei Daffeja näe koskaan Suomessa, se on joko Scania tai Volvo. Tai siis... Niin. No voi hemmetin... Vehicle malfunction. On ei! Hajosko sä? No tyyppi kiilaamaan kylkeä täysin päin. Täältä tullaan. Hitaasti, mutta epävarmasti. Joo. Kai se nyt käynnistyy vielä. Eiku... Joo se käynnistyi.
Joo, tää käynnistyy nyt. Älä nyt! Koko ajetaan. Äijä, mun damagi on 9. Se mitä tossa tapahtuu? Mun rekka kaatui ja sun rekka kaatui ja mun rekka pukitti ihan täysin.